Meille kaikille terveys on tärkeintä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos julkaisi tällä viikolla hoitoon pääsemisestä tuoreet tilastot, joissa näkee positiivisen kehityksen alle 23-vuotiaiden pääsyssä erikoissairaanhoidon mielenterveyspalveluihin. Kun tilannetta nuorten mielenterveyspalveluiden kohdalla tilastosta tarkastelee parin viime vuoden ajalta, on positiivinen eli myönteinen kehityssuunta vieläkin selkeämpi. Koska kertaus on opintojen äiti, niin voisitteko, arvon sosiaali- ja terveysministeri Rydman, pitää meille kaikille pienen kertauskurssin siitä, mitä toimia on tehty ja mitä ollaan vielä tekemässä nuorten mielenterveyspalveluiden odotusajan lyhentämiseksi entisestään? Kiitoksia, ministeri Rydman. Arvoisa rouva puhemies! Ensinnäkin on syytä ottaa tämä tausta, että kun katsomme nuorempia ikäluokkia, niin mielenterveyden ongelmat ovat yksi suurimpia haasteita sekä täällä kotimaassa että länsimaissa laajemminkin. Ja tämä on sellainen valitettava yhteiskunnallinen ilmiö, joka edellyttää myöskin aika määrätietoisia toimenpiteitä. Se edellyttää sitä myös meiltä siitä huolimatta, että Suomessa joudumme kamppailemaan merkittävän vaikean taloudellisen tilanteen kanssa. Ja näin juuri tämä hallitus on toiminut. Edelliset hallitukset eivät lukuisista puheistaan huolimatta saaneet lasten ja nuorten terapiatakuuta säädettyä. Tämä hallitus sen sai. Ne, jotka tämän piirissä ovat, niin terapiatakuun mukaan heidän tulee saada 28 vuorokauden sisällä ensimmäinen kohtaaminen sitten tämän terapian osalta. Ja tässä niiden alustavien tietojen perusteella, mitä olemme hyvinvointialueelta saaneet, niin on onnistuttu suhteellisen hyvin. Ja sen tiedon pohjalta, mitä saamme hyvinvointialueelta kerättyä, niin pyrimme kehittämään tätä mallia entistä tehokkaampaan ja tuloksellisempaan suuntaan. Kiitoksia.